No niin, morjesta päivää tässä kaikille. Tänään on spesiaalipäivä, varsinkin mulle. Teille varmaan tää on jotain silleen, että miksi sä teit näin ja miksi näin. Jotkut saattaa kysellä ja jotkut on silleen, että äijä oikeasti osti, että ei ollut pelkkiä puheita. Mut te saatte päätellä. Te tiedätte, mä oon Star Wars-fani. Niin mitä tän sisällä saattais olla? Ei nähdä ihan just. Vitsi, mä näen jo ton alustan tuolta. Mut joo, nyt se on tässä. Alright, elikkä tän näköstä. Se on vähän kuluneen näköinen, koska tää on käytetty, mut kuitenkin niinku tärkeintä on se, että tää toimii. Mä en tiedä, onko tässä joku patterihommeli, mutta jos on, niin sen varmaan jotenkin pystyy jostain sitten duunata. Sitten tää lukee 2010 Lucasfilm. Joissakin oli silloin 2005 ja 2007, mutta tää on silleen vähän uudempaa mallistoa ja tälleen. Että joo, tää on hieno. Vitsi, tää on kyllä hyvä. Mä en pettynyt. Heti kun mä näin tän paketin postissa, se tuli semmosena isona, niin kuin te näitte tossa alussa. Mä olin heti silleen, että no niin, nyt ollaan asia ytimessä. Tätä mä oon unelmoinut. Mulla ei ole ikinä ollut edes tämmöstä. Mulla on kerran ollut valomiekka, mutta se oli semmonen, tiedättekö te, semmonen mitä saa niinku BR-lelukaupoista. Tiedättekö te, se pitää nostaa se valomiekka itse ylös. Ja se pitää painaa erikseen. Tai no kyllä tossakin pitää totta kai painaa, ja totta kai pitääkin painaa valomiekoissa. Eihän se itsestään pidä niinku toimia. Muutenhan jokainen kuolisi, jopa jeditkin siihen ja sitit. Ettei siinä mitään. Tämmönen. Siis tässä on tämmösen kytä. Täällä on vielä toinen nappi. Sen nimi on Try Me. Nyt meni varmaan nollille tosta noin. Vitsi, tää on kyllä hyvä. Mut ei siinä muuta. Tää oli vähän tämmönen nopea video, mut nyt se on mulla ja pysyy.